say that we've either touched, kicked them, and then now you're like to spam that. You'd like a cool red box, a spam red box, red box, a spam box. Mä ainakin tykkään tästä. On ehkä hyvä aloittaa. Joo. Ottakaa se hetki. Muista päätä tilata ja seurata. Mä voin tehdä videoita, missä mä puhun. Jos. Vaan vähän niin uusi. Nyt mä ainakin. No, tulee ainakin kannalta. Tää on muita skin. Tai tää on alkutyyppi. No joo, nää on vaikka battleja. Mitäs me saatais? Mä teen seuraavaksi 20 000 spesiaali. Alkutyötä. Voimme tehdä pari seuraajaa. Mitä täällä on viisi seuraajaa? On siis koskaan. Haluatte se isommalla levelillä, mitä mun yksi kaveri. Ei. Joo. Kerron. Sori, jos kuulette tää ohjelmia. Mitä? Välin tiedä, mitä kannattaa tohtaa, sen takia vähän alamia. Tämä vaan kommentteihin ihan aloittaa. Niin, voin puhua. Käteillä kannattaa nousta ja näin.
näytä, että kannattaisi ottaa heti. Minä että joku ase heti. Ja sitten minä taisi saada parempi ase. Ja sitten joo. Niin. Eka video on puhuu. Mä puhuu jollain seuraavallakin. Mä en oo mikään hyvä Fortnite-pelaaja, mutta ihan ok. Vedin kerran yksi joku 16 portissa. Se ei ole kyllä videolla kai. Ja joo. Tästä mä. Ja joo. Ja joo. Ollaan joku, varmaan joku 50 ajalla. Joo. Ja megaspi. Joo, mä tein vähän damages. Mä hetki vähän hiipi. Ja joo. Mikä tila on mun kanava Jouskari YouTubesta ja Twitchistäkin Jouskari. Että on vielä. Se on Jouskari Twitchissä ja... Eiks mä pelaa? Täällä on joku alku, katsotaan. Mulle saiva siihen luota. Kuka ei oo? Jarno. Tos tulee hiiri ja toimi. Ja mä unohdin vielä semmonen. Havain. Ei tuolla tuonne. Ei tuolla kartoin tommonen liikkuva. Palaa! Uhu! Ai joo, ei vähän. Joo. Okei. No. Joo. Tolleen kannattaa.